taas. Ja tervetuloa rohkeille poluille. Rohkeat polut on tänään johdattanut minut Patvinsuolle. Tämä on Ilomantsin ja Lieksan kuntien alueella oleva kansallispuisto, joka on houkutellut mua jo pitkään, että täällä täytyisi tulla piipahtamaan. Ja nyt sitten kun on sitä aikaa, niin otin auton alle ja lähdin ajelemaan. 5 tuntia on matkaa tuolta Keski-Suomesta kotoa tänne. Ja kovasti tätä on kehuttu, että tämä on tämmöinen erämainen paikka ja siltä tämä heti vaikuttaa ensisilmäyksellä. 1 auto oli tuolla parkkipaikalla oman auton lisäksi. 25 kilometriä on tuon kierroksen pituus, minkä aion tässä mennä, ja 1 yö on tarkoitus olla tuolla maastossa. Ja ajattelin, että pikkasen näytän näitä maisemia teille, jos olette kiinnostuneita, niin katselkaa. Ja sitten kun on leiriytynyt tonne, niin pidetään pienempi paussi ja kertoilen omia kuulumisia nyt, kun on pari viikkoa siitä, kun olen edellisen kerran päivittänyt kuulumisiaan ja tarkemmin sitten ajatuksia silloin. Mutta tervetuloa mukaan! No niin, nyt mä olen saapunut tänne Majaniemeen, siihen leiripaikkaan, missä mä ajattelin yöpyä tämän yön täällä Patvinsuolla, Patvinsuon kansallispuistossa. Ja tää oli vähän yllätys tää paikka. Tää on todella kaunis paikka järven rannassa ja tässä on hiekkarantaa ja upeat telttapaikat ja vessat ja nuotiopaikat ynnä muut. Mutta täällä on joku tornado käynyt ja täällä on kaatunut hurjasti puita. Mä laitan pienen pätkän video siitä, että miltä täällä näyttää. Tää on aika karun ja surumielisen näköinen ympäristö kaatuneiden puitten ja kenolla olevien puitten kanssa, mutta päätin sitten kuitenkin pienen tuumaustauon jälkeen jäädä tähän, koska toi vesi on mulle tärkeä. Tarvitsen sitä tähän leiriytymiseen, mutta sitten tarviiko sen paikan aina olla niin täydellinen? Ehkä hyvä joskus olla tällä tavallakin, että paikka on vähän niin kuin pommituksen jäljiltä ja asiat ei ole ihan niin kuin tip-top ja järjestyksessä. Lupasin, että tässä kohtaa nyt sitten muutaman sanan kerron kuulumisiani, että mitä mulle kuuluu nyt. Perjantaina virallisesti oli viimeistä päivää töissä ja jätin kaikki työvälineet työpaikalle ja olen maanantaista lähtien sitten virallisesti vailla työtä omasta tahdostani tosin. Ja 2 viikkoa on nyt ollut täällä Keski-Suomessa tai etelässä, lähin Lapista 6 viikon Lappikuplan jälkeen ja on opetellut nyt uutta arkea täällä etelämpänä.
Ja se on lähtenyt kyllä varsin mukavasti liikkeelle. Täytyy sanoa, että semmoinen rytmi ja touhu ja tekeminen on löytänyt paikkansa, että ei ole käynyt kyllä aika pitkäksi ollenkaan tänä aikana. Että liikun paljon niin kuin oli suunnitelmissa ja on myös retkeillyt jonkun verran ja sitten nähnyt ystäviä ja läheisiä ja sukulaisia ja tehnyt sellaisia asioita, joista on haaveillut. Ja ihan vilpitön kiitos kaikille niille ihmisille tämän 2 viikon aikana. Kaikki te läheiset ystävät ja sukulaiset ja tutut, joiden kanssa on käyty hyviä keskusteluja. Te olette tsempannut ja rohkaissut ja pohtinut, ollut mulle peilinä tässä nyt, kun mä oon tätä asiaa saanut vähän prosessoida. Se tuntuu hyvälle, että ihmiset on kiinnostuneita ja läheiset on kiinnostuneita siitä, että missä mennään. Ja ehkä se tosiasia, että ajatusten kanssa on kyllä vielä todella eksyksissä sen suhteen, että mikä musta tulee isona ja mitä mä haluan, mutta se mikä musta on yllättävää, niin mä oon ihan sinut sen eksyksissä olemisen kanssa. Jos joskus on puhunut siitä, että näillä retkillä en soisi eksyväni, että se on mun pahin pelko, niin nyt tässä elämäntilanteessa, kun tietenkin tähän on tarkoituksella hakeutunutkin, niin nyt jotenkin se fiilis on sellainen, että on hirmu levollinen ja luottavainen fiilis, vaikka tietää, että tulevaisuus on auki. Ja siinä suhteessa toivon, että kaikki läheiset myöskin on levollisin mielin sen suhteen, että kaikki järjestyy ja mä oon niin kuin sillä mielellä. Muutenkin tämä tunnelma on ollut nyt todella sellainen levollinen ja mä oon jopa miettinyt, että mä käyn vähän hitaalla. Et kierrokset on laskenut niin paljon siitä entisestä Katjasta, että jotenkin tuntuu, että nyt on niin kuin on todella semmoinen seesteinen, levollinen olo ja se semmoinen tiukka, fokusoitunut, skarppi Katja on siirtynyt taka-alalle. Näinhän käy tietenkin monesti ihan niin kuin kesälomallakin, että sellainen fiilis sen saavuttaa sen 4 viikon aikana, mutta sitten yleensä se katoaa todella nopeasti, kun hyppää taas töihin ja arkeen. Mutta nyt kun sitä ei ole tulossa, sitä normaalia arkea, niin nyt sitten se fiilis jää ehkä päälle. Ja nyt se juttu onkin ehkä, että mun pitää löytää näistä 2 äärilaidasta jotenkin se kultainen keskitie sitten siihen uuteen arkeen työelämässä, että pystyisi toisaalta olemaan levollisin mielin, rauhallinen, mutta fokusoitunut, mutta skarppi, mutta ei niin, että alkaisi taas puristaa niin kuin mailasta ja että alkaisi niin kuin puskemaan liikaa, vaan että löytäisi sen semmoisen tasapainon siihen tekemiseen ja ennen kaikkea niin kuin olisi inspiroivaa ja energisoivaa tehdä asioita. Joo, tämä tilanne on kaiken kaikkiaan niin kuin tosi kiva ja nyt aikomus on, että mä tässä tämän elo-syyskuun aikana vielä teen retkiä ja katon, jos keksin jotakin opiskelujuttuja, mutta sitten meillä on suunnitelmia lokakuusta eteenpäin, josta mä kerron sitten vähän myöhemmin lisää, mutta nyt tällä hetkellä niin hyödynnetään tämä Suomen upea luonto ja tämä tällainen
mahdollisuus Sulamaa-ajan retkeilyyn ja Vätsäri on sitten seuraavaksi suunnitelmissa Kello Outdoorsin porukan kanssa. Ollaan lähdössä syyskuun alkupuolella viikoksi Vätsäriin ja sitä ootan kyllä innolla. Joo, levollisin mielin. Vähän käyn hitaalla, pää pehmenee, mutta toisaalta se on ihana tunne. Ja mä luulen, että sitä levollisuutta lisää myöskin se, että tässä on niin kuin lähtenyt vähän konmarittamaan tätä omaa elämää myöskin, että on luopunut paljosta. Ollaan tehty isoja muutoksia meidän elämässä sillä tavalla, että se on muuttunut yksinkertaisemmaksi. Ja siinä ei ole niitä liikkuvia osia samalla tavalla kuin niitä oli aikaisemmin, että luovuttiin meidän maatilasta, joka oli aivan ihana paikka ja antoi meille paljon niinä vuosina, kun me siellä asuttiin, mutta on nyt paljon yksinkertaisempaa tehdä asioita, kun asutaan vähän simppelimmin ja ei ole niitä eläimiä huolettavana siinä kotona, vaan hevoset on täyshoidossa ja on vaan se yksi kissa siellä hoidettavana. Et semmoinen niin kuin asioiden yksinkertaistaminen, asioista luopuminen, tästä muuten ystävien kanssa tuli juteltuakin tuossa ja se jäi mua mietityttään kovasti, että sitä oikeastaan tässä on niin kuin paljon tullut tehtyä ja se on ehkä osa syy tai siihen sen ansiota on se, että nyt on sellainen levollisempi, seesteisempi mieli. Luopuu kaikesta turhasta, yksinkertaistaa asioita. Ja ottaa tilalle sit vaan harkiten niitä semmoisia juttuja, mitä elämäänsä oikeasti haluaa. Että nyt kannattaa niin kuin pysähtyä sen asian äärelle, että mikä oikeasti on tärkeää ja mihin oikeasti haluaa satsata ja mitä oikeasti haluaa. Että se on mahdollista nyt, kun on tullut tilaa. Mutta siinäpä onkin sitten miettimistä, että mitä se uusi on ja mikä se on ne jutut, jotka on sitten tärkeitä, joihin haluaa satsata. Palataan näihin ajatuksiin tuonnempana. Mutta kiva, kun kuuntelit mun kuulumisia ja ajatuksia ja toivottavasti kuuntelet niitä jatkossakin ja palaat kanavalle. Moi!